Moi! Moi, Mika, ihana nähdä! Terves! Nyt lähdetään kohta laulamaan. Ahdistavaa. Eikä ole. On, vähän jännittää. Miksi sua jännittää, kun sä oot niin hyvä? Kaikessa muussa, mutta en laulamisessa. Kohta on kuule kultalevyt ja kaikki. No sitä odotellessa. Silloin kuule pulastamattoa, ei muuta kuin eteenpäin. Maki odottaa, ole hyvä. Haaste otettu vastaan. Moikka, mun nimi on Niko Saarinen ja mä oon ehkä tuttu näky tuolla reality-maailmassa, mutta totta kai onhan mullakin takataskussa yksi hittibiisi, Nuori ja villi, kuka voisi unohtaa. Ja yllättäen se on kuulkaa kerännyt niin kuin Spotify ja YouTube yhteensä niin yli 1 000 000 kuuntelukertaa, että sanoisin, että aika hyvä luku. Mun musiikkitaustahan on sellainen, että mä kyllä tykkään pitää mikkiä kädessä ja pienestä pitäen se on ollut kädessä. Hiuslakkapurkkina milloin mitäkin, ja mulla on ollut äitin mekko päällä ja mä oon laulanut Madonnaa peili edessä. Mua jännittää ihan hurjan paljon tämän päivänä, koska mä en oikeastaan ihan tarkalleen tiedä, mihin mä oon ryhtymässä. Mä en tiedä lainkaan, miten niinku studiossa toimitaan, mutta myöskin oon ymmärtänyt sen, että henkilö, kenen kanssa me tänään työskennellään, niin hän on ammattitaitoinen, jota toivotaan, että hän osaa myös editoida ja käyttää autotunea. Tänään siis esitän Kimmeliin Etsit muijaa seuraavaa, ja tämän laulun mähän on siis siksi valinnut, että mä oon laulanut tän karaokeessa aina, mä en osaa siis laulaa tätä, mutta tää ehkä linkittyy siihen aikaan just, että mä olin semmonen mitäköhän mä oisin ollut 16-17, kun tää on tullut, niin tää oli silloin kova biisi, niin nyt mä ajattelin, että mä teen tän korvamadon uusiksi. Ehkä niinku ihmiset ja uusi sukupolvi on niinku unohtanut tän alkuperäisen esityksen, niin ehkä tää jopa voidaan nähdä niinku meikäläisen biisinä. Ahdistaa! Nyt se on menoa. Mä en pysty enää perääntyä. Hi. Hi. I'm Tracy. Hi, my name is Nico. Nice to meet you. Nice to meet you. What we're gonna do is I'm gonna teach you some of the stuff I learned from my teachers in Hollywood. Okay? These people have been teaching like the American Idol winners and stuff like that. So mä oon hyvissä käsissä. And it's really, really easy. So we're gonna start by finding your diaphragm. Put a hand here and you say, hey. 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 There you go. And you feel the movement there. Hey. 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 So you have a superpower. It's in your language already. It's built in. It's the Finnish rrr. Everything about that forces you to sing perfect. So if you can rrr, can you do that for me? Rrr. This means that everything with your support, your tuki, and your air stream is absolutely perfect. Awesome. No, it does. Oho, nyt oli vähän epävireistä, mutta ei se haittaa R:n kierran ympäri korran. Mä oon saanut neuvoja Hollywoodista asti, joten mä luotan nyt siihen, että kun mä opin tän, että miten mun pallea toimii, ja nyt mä tuon sen yleisön tietoisuuteen laulumuodossa, niin tästähän ei kuulkaa tukku priimaa. Moi Anni, tää on helvetin paljon, mut ei se haittaa, let's duunataan. Sinne tuun, ootkin kanssa jonkun muun. Sun pitäis nyt jo tietää, en aio kaikkea sietää. Sen sä vielä näet, yksin jäät. Mä saavuin siis tänään tänne Maki Kolehmaisen studioille ja täällä sitten sain vähän laulutunteja.
ihmiseltä, kuulkaa, ihan Amerikasta asti. Ja tota noin, sit me harjoiteltiin vähän laulamista, sain kivoja vinkkejä. Mulle sitten kerrottiin, että mä olin niin kuin viihdyttävä, ja mä heitin tämmösiä omia niin kuin välispiikkejä. Mä uskon, että nämä niin kuin mun välispiikit on ehkä enemmän se mun juttu, ettei niinkään laulaminen. Että jos me oltais purkitettu noin mun välispiikit, mähän muun muassa kysyin tuolla niin kuin, kun mä olin levyttämässä, että mikä on kertosää. Että nämä oli tämmösiä niin kuin nikoaforismeja. Kyllä mä arvioisin mun suorituksen, että se oli niin kuin 8+. Mä oon oikeesti heittäytyjä, mä rakastan uusia juttuja ja sit taas toisaaltaan niin kuin näitä on kiva joskus vanhempana sitten muistella, että mitä kaikkea mä oon tehnyt, niin oli oikeesti ihan hauska päivä. Antaisin arvosanan 8+. Olkaa armollisia. Älkää kivittäkö. Mä edelleen painotan, mä en ole laulaja, mä olen heittäytyjä, otetaan tää pienenä huumorina ja lisätään tää sinne mun hyvin hyvin värikkääseen CV:seen. Musta tuli laulaja taas jälleen kerran.